No niin, nyt ollaan Nikos ravintolassa ja täältä löytyi myös näille oma brändätty olut, mutta tässä luki nyt Nikos Lager by Devil's Peak, minkä Vaasassa se tuli. Toi edellinen kepuvideo, siinähän ehkä muistatte myös, nautittiin samanlaisesta, joten nyt vähän epäilyttää, että onko tässä vaan laitettu kepua eri etiketillä menemään nää Devil's Peakin. Tää on ehkä hieman humalaisempi kuin se toinen, mutta musta tuntuu, että tässä on vaan näitä näiden peruskepuja kierrätetty. Vähän semmonen humalaisempi maku. Ihan hyvää kepua, Devil's Peakhän on hyvä, mutta kiinnostais tietää, että onko tää vaan joku niiden muu kepu, mikä on laitettu eri etikettiin. Hyvä se silti on, 4/5.